Järvenpään kaupunki. Info ensimmäisen luokan aloittamisesta. Opetuksen ja kasvatuksen palvelualue. Tervetuloa kouluun. Oppivelvollisuuden aloittaminen. Lapsen oppivelvollisuus alkaa sinä vuonna, jolloin lapsi täyttää 7 vuotta. Oppivelvollisuusilmoitus on lähetetty koulutulokkaan väestörekisterijärjestelmään merkittyyn kotiosoitteeseen. Kouluun ilmoitetaan kaikki Järvenpäässä asuvat oppivelvolliset lapset. Myös ne lapset, joille on esitetty erityisen tuen päätöstä koulun alkaessa, joille haetaan muutosta koulunkäynnin aloituksen alkamiseen, joille haetaan koulupaikkaa muun opetuksen järjestäjän koulusta, esimerkiksi ruotsinkielinen opetus Sipoossa, ja he, jotka muuton vuoksi eivät aloita koulua Järvenpäässä. Järvenpään koulut sijaitsevat 1 kilometrin säteellä. Syksyllä 2021 ensimmäiset luokat aloittavat Anttilan koululla, Haarajoen koululla, Harjulan koululla Vihtakadun yksikössä, Järvenpään yhteiskoululla, Kartanon koululla, Kinnarin koululla. Kinnarin koulun Oinaskadun yksikön koulutulokkaat aloittavat Haarajoen koulun kiinteistössä, jonne heidät kuljetetaan. Kyrölän koululla, Mankalan koululla, Saunakallion koululla. Ainolan koulu rakentuu vasta 2030-luvulla. Kouluun ilmoittautuminen käytännössä. Kouluun ilmoittautuminen tapahtuu Vilma-verkkopalvelun kautta. Huoltajan Vilma-tunnukset luodaan vahvalla tunnistautumisella, jota varten tarvitaan verkkopankkitunnukset tai mobiilivarmenne. Lapsen tai huoltajan turvakielto estää tunnusten luomisen. Tuolloin ole yhteydessä sähköpostilla perusopetus@järvenpaa.fi. Ohje huoltajan Vilma-tunnusten luomiseen löytyy Järvenpään Vilma-verkkopalvelun kirjautumisikkunasta järvenpaa.inschool.fi tai kaupungin verkkosivuilta. Kouluun ilmoittautuminen. Hakuaika 7.1.–24.1.2021. Kirjaudu Järvenpään Vilmaan osoitteessa järvenpaa.inschool.fi. Valitse kohta lomakkeet, koulutulokkaan kouluun ilmoittautuminen. Tarkista ja täydennä lapsen ja huoltajan yhteystiedot. Lomakkeella voit ilmoittaa lapsen Järvenpään perusopetuksen oppilaaksi, toisen kunnan tai yksityisen opetuksen järjestäjän koulupaikan hakijaksi tai muutoksen oppilaan osoitetietoihin. Täydennä opetuksen järjestämistä ja esiopetusta koskevat tiedot. Valitse päätöksen tiedottamisen tapa ja täytä ilmoittajan tiedot. Lopuksi tallenna tiedot. Päätös oppilaaksi ottamisesta. Oppilaan lähikoulu osoitetaan väestörekisterissä olevan lapsen kotiosoitteen perusteella. Koulupaikan osoittamista koskevat päätökset annetaan tiedoksi 1.3.2021. Päätökset löytyvät Vilman hakemukset ja päätökset -välilehdeltä. Hakemukset ja päätökset ei näy Vilman mobiilisovelluksen kautta. Päätös toissijaisesta koulupaikasta. Oppilaan lähikoulun osoittamisen jälkeen on mahdollista hakea toissijaista koulupaikkaa. Toissijaista koulupaikkaa haetaan Vilmassa ajalla 1.3.–14.3.2021. Toissijaista koulupaikkaa koskevat päätökset löytyvät Vilman hakemukset ja päätökset -välilehdeltä. Hakemukset ja päätökset ei näy Vilman mobiilisovelluksen kautta. Koulukuljetus. Ensimmäisen luokan oppilas saa koulukuljetuksen, jos koulumatka on yli 3 kilometriä.
Matka mitataan lyhintä jalankulkukelpoista reittiä pitkin. Oppilaat ovat oikeutettuja maksuttomaan koulukuljetukseen myös silloin, kun matka oppilaan ikä ja muut olosuhteet huomioon ottaen muodostuu oppilaalle liian vaikeaksi, rasittavaksi tai vaaralliseksi. Tällöin kuljetusetuuden myöntäminen edellyttää aina asiantuntijalausuntoa. Koulukuljetusetu anotaan vuosittain oman koulun rehtorilta huhtikuun loppuun mennessä. Lisätietoja www.jarvenpaa.fi Perusopetus, koulumatkat ja koulukuljetus. Iltapäivätoiminta. Haku koululaisten iltapäivätoimintaan alkaa 23.3.2021. Koulupaikkapäätösten tiedottamisen jälkeen. Paikkaa haetaan Wilman kautta kohdasta Hakemukset ja päätökset. Lisätietoja www.jarvenpaa.fi Perusopetus ja iltapäivätoiminta. Lisätietoja. Lisätietoja voi tarvittaessa kysyä myös sähköpostilla perusopetus@jarvenpaa.fi sekä koulupaikat perusopetuspalvelujen asiantuntija puhelinnumero 040-315-2272. Iltapäivätoiminta perusopetuksen erityisasiantuntija puhelinnumero 040-315-3554. Sekä koulunkäynnin tuki, oppimisen ja koulunkäynnin tuen päällikkö, puhelinnumero 040-315-2437.